Mun nimi on Hilla. Mä oon 12-vuotias ja mä sairastuin diabetekseen 6-vuotiaana. Mä harrastan jalkapalloa ja mun tavoitteena olisi, että mä pääsen maajoukkueeseen. Ja mä tykkään tehdä kaikkia temppuja trampoliinilla ja mä tykkään myös lasketella. Mä käytän Omnipodia ja Dexcom G6. Omnipodissa on ehkä parasta se, että siinä ei mitään turhia letkuja, mitkä häiritsee mua mun harrastuksissa. Dexcom G6 on auttanut meidän arkea huomattavasti, koska me pystytään vanhempina seuraamaan kaiken aikaa Hillan verensokereita ihan live-tilanteena. Ensimmäisenä niin kuin tulee mieleen, että tämä Dexcom on tuonut meidän perheeseen sen turvallisuuden tunteen ja koko ajan tietää, että mitkä ne verensokeriarvot on. Mun mielestä Dexcom on tosi tarkka ja siihen lukemaan, mitä se näyttää, niin siihen voi aina luottaa. Hillalla on myös Omnipod-pumppu käytössä ja ollut pari vuotta. Ja Hillan kertoman mukaan hän ei ikinä palaisi enää takaisin letkulliseen pumppuun. Että se on niin kätevä liikkuvalle lapselle ja urheiluharrastavalle. Mä en itse herää yöllä mataliin verensokereihin, joten tämä Dexcom on tosi hyvä, että se hälyttää aina tarvittaessa. Ollaan nyt pari kuukautta käytetty tätä Dexcomia, ja koska kyllä me vanhemmat oltiin jo ihan puhki siihen yön heräämiseen, että niitä tapahtui ehkä 1-4 kertaa yössä ja kyllähän se vaikutti jaksamiseen jo. Omnipodin eikä Dexcomin laittaminen satu yhtään ja siitä ei tarvitse ollakaan jännittää. No ajattelisin, että tämmöinen laite kun on keksitty ja tämä Dexcom, niin ehdottomasti tämä pitäisi niinku suoda kaikille lapsille, ketkä diabetesta sairastaa. Siitä on niin suuri apu lapselle että vanhemmille ja siitä saadaan niinku sitä hoitomotivaatiota ja jaksamista siihen hoitamiseen. Et ehkä niinku Hillalle parasta on se semmoinen itsenäistyminen ja mahdollisuus lähteä sinne reissuille. Et mä luulen, että se on niinku lapselle se tärkein anti, mennä niinku muutkin lapset ja nuoret.